No niin, morjesta taas. Vanhaan uskolliseen tehdään taas pientä huoltoa. Siinä on ruvennut tuo karttanin laakeri vähän ujeltamaan aina tietyllä nopeudella, niin vaihdetaan se. Samalla huomasin, että siinä on nuo karttanin ristinivelet vähän ehkä aikansa nähnyt ja niissä on hävinnyt tuo rasvasnippa, niin ne on ollut nyt ilman rasvaa jonkun aikaa, niin vaihdetaan ne samalla kun tiputetaan karttani pois. Ja sitten vaihelaatikon siirtäjän akselin tyvestä vuottaa öljyä jonkun verran, niin kokeillaan se vaihtaa tuohon. Ja luultavasti kampiakselin takastefa vuottaa kanssa, koska sieltä tulee vaihelaatikon ja moottorin välistä jonkun verran öljyä, niin otetaan laatikko alas ja vähän yritetään saada öljyvuotoja kuriin ja huoletaan tuo karttani. Mutta otetaan ensin tuo auto tuohon ylös ja ruvetaan ihmettelemään. Joo, ei ole vuoto ainakaan vähentynyt viime ajasta, että aika märän näköinen on. Eli tuolla näkyy tuo ylhäällä tuolla takana, niin näyttäisi siltä, että tuosta on se kovin vuoto, se on tuolta niinku märkä. Ja siinä on laakeri ja kumi. Ja sitten ristikot. Täällä on tosiaan pelkkä reikä tuossa. Pitää hommat aloittaa tuolla karttanin irrotuksella. Se on ihan vain 4 pulttia takapäästä irti laipasta. Sitten on tää välituki 4 pultilla ja 3 täällä eessä sitten. Ja ihan ekana ennen kuin aloittaa, niin kannattaa merkata tämä karttani, niin kuin missä asennossa tämä on. Koska ainakin nämä Volvot, niin nämä on tasapainotettu niin kuin nipussa. Niin siitä jos otat poorilta irti ja väärässä asennossa kassat, niin hyvin todennäköistä on, että se niin kuin semmoinen kunnon tärinä tulee tuohon autoon, koska se ei ole enää tasapainossa tämä karttani sen jälkeen. Jos siinä merkkiä on, niin ehdottomasti laittaa ennen purkamista. Pitää vähän katsoa tuon laatikon, kun ottaa pois, että missä kunnossa on kytkin. Ja tässä olisi mulla laatikko valmiina, mihin on vaihdettu tiivisteet. Mulla oli tää siinä harmassa 200 vähän aikaa ennen sitä M90. Niin siinä olisi uudet öljyt ja tiivisteet, niin pitää katsoa, että heitänkö me tuon laatikon tuonne suoraan paikalle vai ruppeenko vaihtamaan tähän tiivisteitä sitten. Sen näkee kohta. No niin, nyt on karttani tiputettu pois tuolta ja kaikki moottorin suojapellit ja tukirauvat ja nyt on vaihelaatikostakin pultit kaikki irrotettu. Yllättävän tiukassa oli tässä, nyt on ehdottomasti mennyt eniten aikaa tähän vaihelaatikon pulttien irrottamiseen. Täällä ei ole kovin isot välit, niin ei mennä mahtu, nuo pitempivartiset avaimet, niin kuin, ei satu vaan asento tuohon. Ja se mitä unohin tässä nyt, niin tuolla on ylhäällä 2 pulttia. Ne melkein yläkautta otettavan niin kuin kiintolenkillä auki. Täältä alapuolelta niitä ei saa. Onneksi on tikkaat täällä, niin kun ei nyt autoa pysty laskemaan tässä nyt samalla, niin täältä välistä ne saapi nuo 2 ylintä pulttia pois. Mutta kannattaa ottaa ne jo, kun auto on alhaalla. Kytkinvajerikin on irrotettu. Siinä on tuommoinen kiristys, niin sen löysäsin. Ja tää on sitten ihan vaan vetämällä tuossa lenkissä. Vaihekeppikin unohtui tuossa alusta, niin piti käydä kiipeämässä tuonne sisälle ja ottaa yläpuolelta tuo vaihekeppi pois. Se ei ahista. Ja nyt tässä ei oikeastaan ole ennen kuin pakkivalon piuhat on tuolla, mutta niissä on vähän varaa, että tällä kun saa hallitusti laskettu, niin sen pitäisi olla vielä ihan helposti otettavissa irti myöhemminkin. Ottaa tuo viimeinen pultti pois ja ruveta kamppailemaan laatikkoa irti. Tämä onkin ekan kerran minulla käytössä tämä vaihteisto nostin niin kuin tässä ihan oikeassa tarkoituksessa.
Ei tällä niinku liikkaa tilaa ole kyllä tämän kanssa touhuta, vaikka on kaikki nyt se piuha vielä tuosta irti. Noin. Hankalan muotoinen laatikko, kun ei aseta tähän millään. Joo, siinä on laatikko ja se kun pikkusen vielä kääntyi sitä konetta niin alaspäin, niin auttaisi, mutta ottaako tässä nyt niin kuin pakoputki kiinni tässä nyt? Se voi olla, että se pitää se tätä pakettia yllä. Tässä pitää ottaa tuosta nuo kuusiokolot irti ja saadaan kytkin pois ja sen jälkeen vauhtipyörä pois, niin päästään sinne Stefan kimppuun. Joo, jäi laittamatta kamera päälle. Täältä on jo kaikki purettu melkein pois. Nätisti ne lähti. Eli tässä on tää vauhtipyörä, niin sanottu pottopyörä. Ja sitten kytkinlevy ja asetelma. Ja kytkimessäkin pintaa vielä tuntuu olevan, vaikka on vähän tuommoinen kiiltävä pinta. Pistetään tämä vielä takaisin, eiköhän sillä ajele. Tässä on jo uuden takastefan asennus menossa. Vanha lähti ihan ok pois. Parit ruuvit työnsin niin kuin läpi siitä ja sitten niistä vetämällä saa sen pois sieltä. Ja uusi tuohon ensin huulille ja sitten vaan käyn tampila ympäri sen läpi vähän useamman kierroksen, että pikkuhiljaa ja lopussa vaan tarkistaa sitten, että se on niinku tasaisesti siellä eikä ole niinku toispuolinen, koska sitten se rupeaa helposti vuotamaan uudestaan. Samalla ajattelin vaihtaa tuon silmälaakerin, niin tässä on vanhaa irrottamassa, eli laitan ensin ihan rasvaa sinne ja sitten paperituppoja, kun tuo rasva oli sen verran juokseva, ettei ihan toiminut, mutta paperituppojen kanssa se toimii. Eli sinne vaan lisää niin paljon kuin menee ja sitten lyöpi tuommoisella sopivan halkaisella olevalla tampilla vaan kovasti, niin se lopulta sieltä nuplahtaa sitten pois. Hydraulinen voima työntää sen niin kuin ulos. Ja sitten joku vauhtipyörä takaisin kiinni ja pultit momenttiin. Ja sitten oli isältä lainassa tuo kytkimen keskitystyökalu, niin se osuu kerralla keskelle tuo levy. Muuten saattaa olla laatikon asennuksessa vähän turha paljon jumppaa, jos se kytki ei ole ihan keskellä. Ja sitten vaihtamaan sitä vaihteensiirtäjän tiivistettä. Sitä varten pitää tuo peräkoppa ottaa tuosta vaihelaatikosta pois. Ja tuo mennä olla tiukassa tuo akselin tumppi tuossa, niin joutuu vähän jumppaamaan, mutta sen jälkeen aika suoraviivainen homma, että pultit pois ja saapi sen kopan lopulta niin kuin pöydälle. Siinä tietysti tiiviste hajosi siinä irrottaessa, niin piti se tehdä uusi sitten tuohon ihan paperinen tiiviste ja vanhat putsata ensin pois sieltä. Ja se vaihteensiirtäjän Stefan itse asiassa ei ollut siinä kopassa, vaan tässä niin kuin rungossa kiinni. Niin se oli aikamoinen työmaa saada se niin kuin pois tuolta syvennyksistä. Se oli sen verran pieni tavallaan se rako, että hyvin pienillä meisseleillä ja varovasti, että ei vaan niin kuin tiivistepinnat hajoa siinä. Ja laitoin vielä paperitiivisteen kaveriksi vähän massaa ihan kaiken varalta, että ei tarvitse uudestaan tehdä sen takia, että öljy vuottaa taas ulos. Sittenpä siinä ollut jäljellä ennen kuin laittaa loput kamat paikalle ja pultit kiinni ja akselin tumpit ja kumikiekot siihen, niin se on valmis asennettavaksi paikalle.
Tässä vaiheessa laatikko jo takaisin paikallaan tuolla nosturin varassa. Mulla jäi se operaatio kuvaamatta, kun paino kesälomareissu päälle niin tiukka ja piti tuo toinenkin auto huolta, niin tässä nyt vähän niin kuin hypittäen vaiheesta toiseen. Mutta tässä irrotetaan tuo kardanin keskilaakeri, tai irrotettiin jo, ja sitten asennetaan uusi siihen takaisin paikalle, niin prässillä on hyvä se tehdä tolleen, kun on prässissä vaan tarpeeksi säätöjä, mutta kyllä se jollain vasarallakin periaatteessa varmaan pystyy vaihtamaan, ei se niin tiukassa yleensä pitäisi olla. Tuo tukikumi vielä täytti minun kriteerit, niin laitoin vaan vanhan takaisin paikalle ja pikatesti ja hyvä on. No niin, siitä se ristikko vaan irtos. Hommat etenee. Takaristikon jo vaihoin tuossa vähän treeninä ennen kameraa ja nyt vaihdetaan tuo etumainen. Ja ennen purkamista niin merkkasin vielä varoilta nämä niin kuin kaikki osat, että se niin kuin mätsää tuohon ettei vaan se tasapainotus ainakaan mene nyt pieleen tuon takia. Ja näissähän on niin kuin neulat sisällä tuolla, niin näissä pitää olla asennuksessa silleen aika varovainen, että se ei se neula pääse niin kuin tuolta menemään tavallaan niin kuin tuolleen vinottaan tuonne, koska sitten se kyllä hajoaa sen prässillä väkisin painaa tuonne. Ensin tosiaan puhdistin nuo sokkien ympäristön ja kaikki muutkin enimmät paskat tuosta pois. Kävin läpi ja sitten otin sokat pois. Ja sen jälkeen sitten tämä niin päätyosan tapit ensin. Eli karttani kainaloon tuohon pukkien päälle. Ja sitten painamaan vaan ensin toinen poli pois, pyöräyttää ympäri toinen poli pois. Sen jälkeen se mahtuu lähtemään pois sieltä ristikosta. Ja sittenhän tuo helppo tuo, mikä on jäljelle jäänyt, niin irrottaa samalla tavalla. Mulla meni tästä prässin sylinteristä tämä tiiviste, männän tiiviste, tämä rupesi työntämään öljyä ihan hulluna, niin kuin tuolta, se oli niin kuin joka paikka ihan öljyssä tässä, niin kävin tänne nyt uuden tiivisteen, vanhan otin mukkani, joku ihan semmoinen yleissylinterin tiiviste, mikä mitoilla kävi lähelle, niin muuten toimii hyvin, on kuiva, mutta sen verran jäykkä ainakin nyt uuttuutta, niin pitää toisella tunkilla nostaa se ylös, se jousi ei niin kuin jaksa sitä millään nostaa, eikä jaksa käsinkään nostaa, sen verran on tiukka. Asentaessa pitää muistaa, että yhtä kuppia ei voi suoraan laittaa tänne, että ensimmäisenä pitää se ristikko asentaa taas sinne niin kuin sisälle, yksi kuppi, painaa se paikalleen, jopa vähän ohi, laittaa sokka, kääntää ympäri ja tuolla purkumenetelmällä taas niin kuin painaa se sitä sokkaa vasten se kuppi. Ja sitten toisen puolen kuppi paikalleen ja tässä on vähän silleen kahottava, että ei pyörittele ihan miten sattuu, jotta ne ei nuo neulalaakerit lähde sillä pyörimättä. Yritin pitää aina sen kupin, missä ei ollut tuo ristikko paikallaan, niin alaspäin. On sillä totta kai rasva, että se sitä auttaa, mutta että jos se sillä ylösalasi on ja heiluttelet, niin huonolla laturilla joku neula siltä hyppää poikittaa ja sitten siinä on vähän ongelmia tiossa. Mut siitä sitten prässillä kassaan ja ei kannata niin kuin liian tiukkaan vääntää, kun alkaa tuntumaan, niin höllätä ja katsoa, että joko sokka mahtuu ja jos ei, niin sitten vähän purista lisää ja sokka paikalleen. Ja sitten tässä lopussa on aika tärkeä tavallaan, kun sokka on mennyt paikalle, niin se saattaa olla aika jäykkä liikko, että näähän jo niin kuin on nyt ok, mutta alussa se oli sellainen tosi niin kuin nihkeä. Niin nämä pitää löysyttää sitten nämä kupit. Eli sillä samalla tavalla kuin siinä purkaessa, niin sokka kun on nyt paikalla, niin tuohon telinettä vasten ja varovasti painan, niin kuin, että se varmasti se kuppi menee sitä sokkaa vasten sitten. Niin se niin kuin poistaa sen ylimääräisen puristuksen täältä ja sen jälkeen näistä tulee tämmöiset niin kuin järkevän oloset, että jos ne on tosi jäykät, niin se pitää saada poistettua se ylimääräinen puristus sieltä, muuten ei ole autolla mukavaa ajella. Joo, niin kuin tuossa aikaisemmin mainihin, niin tuossa auton remontin aikana oli
oli kesä ja oli kesäloma siinä ja oltiin lähdössä vaimon kanssa niin kuin kesälomareissulle tuonne etelään tuolla V50 ja sitten kävin sillä kaupassa pyörähtämässä ja heti huomasin, että tässä on niin kuin etuperän laakeri aivan ujelta menemään ja oli vähän niin kuin kiire, kun seuraavana päivänä oli tarkoitus lähteä, niin ja kun kaupasta laakeri kätteen ja kotti ja tuo 200 piti saada totta kai nosturilta sitten pois, niin siinä aika kiireessä kasasin sitten tuon vaihelaatikon takaisin ja karttaanin takaisin, että sain auton alas ja toisen auton nosturille ja vaihoin siinä illalla vielä etuperän laakeri ja seuraavana päivänä joku reissun. Ja nuo kuvaukset sen takia vähän tyngäksi nyt tässä videolla, että pahoittelut, että on vähän tämmöinen sekavampi video, mutta suurin piirtein ne tuossa kaikki nyt tuli katsottuun. Vaihelaatikon öljyt vaihoin, se nyt on sinällään aika simppeli. Voidaan katsoa, mulla on tässä ylivaihteellinen Volvon laatikko, niin suurin piirtein tuossa, niin tässäkin on tyhjennysroppu niin kuin tuolla alhaalla, siitä vanhat pois, roppu takaisin ja sitten kyljessä on niin kuin tämmöinen lisäysreikä kautta tarkastusreikä. Eli tuohon vaan sitten öljy niin pitkä, kun se pinta on siinä ja roppu kiinni ja homma on valmis. Tätä vähän mietin yhtenä vaihtoehtona tähän 164, mutta katsotaan nyt miten se sinne kävisi. Saisi ylivaihteen siihen. Ja nuo vaihelaatikon alkuperäiset öljyt on semmoista kultalientä, että niitä ei nykyisin saa. Ja ne on niin kuin jotkut, minä en oikein tiedä ihan tarkkaan mitä ne on, vaan ne on todella hyvät. Mutta se on jotenkin todella laadukas se öljy. Se on niin kuin periaatteessa ei tarvitse ikinä vaihtaa sitä ja monesti niin kuin on mennyt huonompaan suuntaan kuin vaihtaa. Ja niin kävi minullekin tässä, että periaatteessa ei ehkä muuten olisi tarvinnut vaihtaa, mutta kun se nyt oli vuotanut, niin kuin jotakin piti saada lisää sinne joka tapauksessa, niin vaihoin sitten. Ja ATF se Volvokin suosittelee ja monet muutkin on käyttänyt tätä, niin ihan perus ATF 2 laitoin sinne, muistaakseni 2. Niin. Nyt kun sillä autolla on muutaman kuukauden tuossa ajellut, niin 3, jos tyrkkää vähän turhan innokkaasti sisään, niin se rusahtaa synkrot siellä. Ja vanhoilla öljyllä se ei sitä kyllä minusta tehnyt, että voi olla, että vaihan vielä nuo ATF pois, mutta pitää katsoa, mitkä öljyt sinne sitten laittaisi, kun foorumeilta ja muualta kun kyselle, niin siellä on niin paljon tarinaa, kun on seppäkin, että oikein yhtä yhtenäistä vastausta ei niin kuin saa. Ja monet on ajanut tuolla ATF:llä ja ei ole huomannut mitään eroa, että sekin nyt on vähän semmoinen kaksipiippunen juttu, mutta haluan kyllä kokeilla jotakin muuta nyt, kun se selvästi tuon öljynvaihdon jälkeen, niin meni jonkun aikaa, niin se rupesi tekemään. On toki laatikolla ajettu se yli 400 000, että eihän se uusi ole, mutta muuten tuli Volvon voimansiirtoon pientä huoltoa. Öljyvuodot on pysynyt kurissa ja karttani laakeri ei ujella ja näin, niin sinällään onnistunut remontti, että pitää nuo laatikon öljyt vielä kerran jumpata jossain välissä ja pitää sitten kertoa kokemuksista, että auttoiko se ja mitkä ne nyt on sitten ne öljyt, millä meni lopulta. Eiköhän tämä video ollut tässä ja ensi kertaa. Moro!